Jep, jep, pelkkä täällä on Raitser ja täällä on tämmönen ihan yksinkertainen matsi ja tässä ei luultavasti tule mitään maailmaa mullistavaa selostusta tai mitään taktiikkaa settiin, mutta katsotaan mitä tästä tulee, että on tämmönen ihan kiva matsi Hi-Rise Sniperilla ja sit tässä tulee aika hyvin esille se, että kuinka hyvä ja niinku kätevä toi pistooli on secondary weaponina ja niinku et se ei tosiaan oo huono ja mä en tiedä tietääks porukka, kyllä mä uskon että porukka tietää tänne, et kun ampuu tonne noin tuon lähtee aina heti alutryysiin porukkaan, niin tohon menee sniperinkaan, niin siitä saa yleensä yhden tapoja, mä oon saanut siitä varmaan 3 kertaa kollateraali ja kaikkea tämmöstä, se on hyvä mesta. Elikkä mä pelaan siis tosiaan Dominationi Hi-Risessa, mulla on Interventioni Arktikkaamolla, sitten mulla on USPi, yksi kappale, ja sit mulla on luultavasti Stopping Power Ninja ja toi Sleight of Hand Pro. Mä nyt en oo ihan sata varma, koska mä en kattoo sitä alkuun ja mä oon kattoo vaan kerran tän videon aiemmin. Ajattelin tehdä tämmösen vähän improvisaatiosetin tähän näin, kun nää on ihan kivoja. Mutta tosiaan tässä on niinku tämmöstä mun mielestä ihan ok snaippaamista, tässä ei tuu mikään maailman parhaan KD-ratio niinku lopussa, mutta tää on semmonen niinku kiva matsi, missä näkyy semmosia hyviä kohtauksia, mitä niinku kannattaa käyttää, tai mitä kannattaa tehdä tietyissä kohdissa, just kun sulla on esimerkiksi secondary weaponinen pistooli ja kaikkea tämmöstä, että esimerkiksi tossa on tää, mistä mä oon puhunut jo aika paljonkin aiemmin, että jos vihollinen on vieressä, niin yksi nouskope ja sen jälkeen yytää ja jatkuu ampuminen. Siinä oli tosi hyvä esimerkki siitä. Ja sitten mulla on tässä semmonen ihan, ainakin tässä alussa mä yritän tosi paljon puolustaa näitä lippoja ja pelaa Dominationi, niin kuin Dominationi kuuluu pelatakin, mutta sitten mä siinä lopussa vähän alan kyllästyä siihen ihan vaan sen takia, kun noin omatkaan ei oikein tee mitään. Mä puolustan aika tajuttoman paljon ja hyvinkin itseasiassa B:tä, mutta sitten kun ne omat ei jaksa vaan, niin sitten multakin loppuu into siinä loppuun kohden ja huomasin siinä kyllä aika selvästi, että tullaan hävittämään matseja. Tästä oli tämmönen pieni spoileri, mutta kummiskin. Ja no tässä on nyt host migration, varmaan rage kuitti siitä. En tiedä oliko se toi jätkä, joka mä vedin just heduun, mutta kummiskin. Mä en oo ihan varma, kohta tulee ainakin yksi, no ei se tuu vielä, mutta joo, jatkuu pelikommentaario. Elikkä tässä on niinku snaippauksessa tämmöstä ihan periaatteessa, kun joku esimerkiksi kysyy, että minkä takia mulla on Sleight of Hand Pro, koska niin mä en oo, tai sen kuikskopee ihan silleen niinku, miten jotkut kuikskopee, eli semmoista, että se vaan vilahtaa niinku puoli sekuntia ruudussa se skopea. No syytähän on, että ensinnäkin mä en ole tarpeeksi hyvä semmoiseen kuikskopeemiseen, että pystyisin vetämään niinku, että se olisi aina siinä keskellä vihollista, että mun pitää vetää jonkunnäköinen trackskope melkein aina. Mutta silti se Sleight of Hand Pro niinku auttaa siinä, että sä pääs nopeammin siihen tilanteeseen messiin, koska jos sulla on tosi hyvä kuikskope, niin silloin sä periaatteessa just et tarvii sitä Sleight of Hand Prota, koska se, sulla on aina siinä keskellä se jätkä, niin sä saat silti sen nopeasti tapettua. Mun pitää nopea saada se skope siihen, että mä tiedän, mihinkä suuntaan mun pitää dragaa, että mä saan tapettua sen vihollisen. Ja tässä tulee tää. Tää oli mun siinä top 10 setissä. Yhdessä videossa oli tää kohta. Mutta tässä on, tykkään tästä itse tosi paljon, että tää on niinku pistooli, mitä tosta lähtee 4 jätkää aika tajuttoman nopeasti. Ja noin 3 jätkää tuli suoraan mua vastaan, että toi oli aika kiva kohtaus. Ja sitten tässä huomioitavaa tässä mun tässä videossa on myös se, että mä vissiin tapan, olisiko 3 vai 2 jätkää pelkästään ilmatoella, että tää menee niinku, tai ilmatoella eli killstreakeillä, eli tää menee niinku siltäkin osin, ja mulla on, no lopussa, no ei, mä nyt sanon sen heti, mulla on 37-11 tää loppuskore tässä, eli se ei oo mikään mahtava niinku KD-rationa, mutta silti tämmöiksi ihan normimatsiksi, se on kyllä ihan hyvä. Ja sitten kun ajattelee vielä, että sniperilla tämmöis mapissa ja sitten vaan 2-3 tappoa killstreakeillä, niin se on ihan hyvä mun mielestä. Niinku tässä tulee just semmosia kohtauksia, että mä saan just secondary weaponilla ja tälleen tapettu tosi hyvin porukkaa. Ja sitten tässä on niinku, tuleekohan tässä esille, en ole ihan varma. No itse asiassa tämän mä haluaisin tietää, että kyllä siinä oli 2 jätkää, ei mitään, nyt menee höpinäksi tää koko paska, mutta ei, sille ei voi nyt mitään, olisi ehkä kannattanut jotenkin valmistella tätä. Okei, nyt, no siinä on, nyt on tullut 3 tappoa ilmatoille, eli saankohan mä sittenkin 4. No ihan sama, ja sitten nyt tässä huomaa sitä, että mä yritän puolustella näitä paikkoja, ja tässä on tärkeet huomaa se, että nyt tää A on vihuilla ja meillä on muut, eli mulla on koko aika
niinku mielessä se, että on niitten spavni, ja täältä mä nyt yritän ottaa B-tuolta porukkaa, mutta koska tää on vihollisten spavni, niin mä en sen takia viittynyt mennä heti ottaa tota A-ta tosta, koska mä nyt tietenkin ajattelin, että ne viholliset alkaa hyökkää, tai siis hyökkää mun kimppuun, jos mä alan ottaa tota A-ta tosta, mutta sitten mä en tiedä minkä takia, mutta ne alkoikin spavnailemaan tuonne B:n keskelle, tai siis tuonne keskelle, eli B:n lähelle. Ja sitten siinä oli semmoinen pieni virhe meitsiltä, että mä en tosiaan ottanut sit tota A:ta, vaikka mun olisi pitänyt se heti ottaa. Ja silloin olisi voinut aika helposti pelastaa niinku, periaatteessa ehkä tämän koko matsinkin, jos mä olisin saanut sen otettua sen A:n siitä. Mutta mä saan sen nyt otettua, mikä on ihan hyvä. Ja tota, sitten me saadaan pidetty A:ta ja B:ta ja niillä on C, mutta me oltaisiin saatu hetki dominoitua niitä, se olisi ollut taas aika hemmetin hyvä tilanne. Mut sitten tos ehkä huomasitte äsken, että jos te käppäätte lippuun, saatte vihollisen last standiin tai final standiin, niin menkää piiloon siksi aikaa, että saatte käpättyä sen. Älkää turhaan yrittäkö mitään sankaritekoja saada tapettua sitä vihollista, koska jos se menee last standiin tai final standiin, niin siinä on aika hyvät mahikset vielä loppujen lopuksi tappaa teet. Et mä menisin piiloon, sit kun sain käpättyä, menin hakee sen. Sille ei enää ei olisi ollut niin väliä, että jos se olisi saanut tapettua muut, koska se on final standissa tai last standissa, että silloin olisi mennyt kumminkin sen verran kauan päästä takas sinne, että sinne ei olisi ollut niinku mitä pelkoa, että ne olisi saanut takas sen lipun. Ja siis se on aika tärkeä juttu just niinku dominationissa, just ajatella tämmösiä niinku pieniä asioita periaatteessa näistä, kun sä käppäät tai oot menossa käppään lippuja. Että kannattaa aina tosiaan pitää mielessä niinku vaikka minkälaisia asioita, kannattaa koko ajan harkita niitä sun siirtoja, kun sä pelaat just dominationia tai mitä tahansa niinku tiimipohjaista pelimuotoa, ettei puhuta free for allista jostain pelkästä team deathmatchista, niin kaikki tommoset harkitsemiset tommoset on aika tärkeitä. Ja sitten niinku tässä mä en kyllä ymmärrä miten noi sai tän A:n, koska meillä on siellä oma spawni ja siellä oli kaksi jätkää ennen mua jo. No ei sille voi mitään. Tässä kohtaa oikeastaan tää nyt alkaakin menee aika reisilleen tai koko matsi, että me oltiin tossa aika hyvin hallittu niitä ja pidetty B:tä koko aika ja tälleen. Sitten tässä mapissa varsinkin, mä en oo ihan varma, onko mä sitä aiemmin sanonut, mä en edes tiedä, onko mun hairassista oikein matseen. Kumminkin siis toi B on niinku, siis tosi tärkeä tässä mapissa, siis domination niinku pelataan. Siis se on niinku ihan tajuttoman tärkeä, koska siellä on kaikki noi, siis se on niinku just keskellä mappia, ja sä pystyt periaatteessa B:llä, jos sä oot B:llä, sä pystyt siitä tappaa niinku A:lle ja C:lle porukkaa. Ja sä pystyt A:lta ja C:ltä tappaa B, jos B:tä yritetään käppää, niin B:lle porukkaa. Elikkä se on niinku, se on niin näkyvällä alueella ja tolleen, niin se on, sitä kannattaa oikeesti pitää. Et heti kun kuuluu, että B:tä viedään, niin se on niinku aina ensisijainen kuin se, että jos vaikka B:tä, no sanotaan, että B:tä ja A:ta vietäis, niin heti B:lle. Heti menette B:lle niinku tappaa ne jätkät, jotka sitä vie. Ja tässä huomaa myös se, että mä aina kun kuuluu, että B:tä viedään, niin mä lähden juoksemaan sinne päin. Koska se vaan on niin tärkeä, että sitä ei kannata todellakaan unohtaa. Sori, tää on nyt vähän ollut tosiaan kipeä aika kauan. Mut joo, kumminkin tässä nyt ei kyllä tullut sitä kohtaa vielä. Tulee tossa yhdessä kohtaa, kun varmaan porukka taas. En mä tiedä, nyt ei oo porukka enää itkeä niin paljon meitsin noista, että jos vähän istuu, tai no en mä nyt istu, mutta jos ei ihan koko aika käppään lippuja tälleen, niin ei oo niin paljon porukka valittanut, mutta tässä nyt tulee yksi kohta just niinku periaatteessa nyt. Tulee, että mä pyörin täällä alhaalla ja mä, nyt kun mä katsoin tämän videon kerran, niin mä en ymmärrä minkä takia mä pyörin täällä tälleen ja sain joku kaksi tappoa tässä tän aikana. Mä kohta tulee yksi kohta, mitä mä nopeennakin sen takia, kun se on niin tajuttoman tylsää. Mä en halua, että joudutte katsoa sitä, mutta ei sille voi mitään, välillä menee vähän tämmöksi. No niin, eli nyt pitää laskea, mulla on kolme tappoa killstreakeillä. Tuleekaan nyt neljäs, pitää katsoa. Jep, nyt tulee neljäs. Ja nyt tulee tää nopeennettu kohtaus tästä, ehkä mä pyörin täällä alhaalla ja sekoilen jotain ihan omaa, en tapa edes ketään. Mä tiedän minkä takia, ehkä mä sitten tässä kohtaa ajattelin, että ei me tätä enää voida voittaa, niin katsellaan mitä täällä tapahtuu ja sitten siellä ei tapahtunut edes mitään. Ja mä en, tosta pitää sanoa vaan se, että mä en tee mitä mä en saanut tosta kollateralia. Okei, elikkä nyt mä nappasin tosta vihollisen boksista stealth bomberi, mikä on aina kivaa. Ja sitten mulla on tuolla toi harrieri alla kans, niin näistä vissiin tulee vielä yksi, elikkä mitä mulla on 5 sitten. En varmaan miksi mä taas laskuin sekaisin, mutta 5 vissiin. 5 tappoa killstreakia ja 30, mitä nyt sanoo, en mä tiedä, 34, jotain sinne päin. Että ihan hyvin tää matsi meni ja sitten just hyvin näyttää nää tärkeydet, tai sekundarin tärkeydet ja tämmösiä pieniä, en mä tiedä.
en ole paljon selittänyt tuosta snaippaamisesta tässä videossa oikeastaan yhtään, niin ehkä te saatte jotain niin pelkästään kattomallakin, että mä en selitä siihen päälle, niin kattomallakin irti tosta, että miten snaippaa tai miten toi snaippaaminen onnistuu ja mitä niin tekniikoita, taktiikoita siinä kannattaa käyttää, niin toivottavasti saitte nyt jotain irti edes tästäkin videosta. Tää oli vähän tämmönen nopea, kun aika loppu kesken, kun mulla 2 viikkoa joudu olla kiinni tuolla Intissä just, että tai sitähän nyt tulee lauantaina, niin mä oon vielä viikon Intissä, mut joo. Selvä homma, katsellaan seuraavan viikolla.